Moro, mä oon Karri Huhtanen. Mä olen täällä internetbussin nettinyssen mukana niin internet-roudarina, eli huolehdin siitä, että bussi mahdollisimman helposti saa internetyhteytensä pelaamaan ainakin niillä taukopaikoilla, missä pysähdytään. Me ollaan nyt täällä niin kuin Budapestista jotain 45 kilometriä tämmöisellä huoltoasemalla niin pikku tauolla, ja tästä sitten on tarkoitus jatkaa myöhemmin Budapestiin. Tässä aikaisemmin on tapahtunut se, että ollaan tehty siirtyminen niin Milanosta Ljubljanaan ja oltu Ljubljanassa kanssa niin kuin illan yli ja jatkettu sitten aamupäivällä eteenpäin. Se Milanosta Ljubljanaan reissu meni ihan ok siinä, että lämmintähän täällä piisaa, eli saa olla tämmöisissä hellevaatteissa ja siltikin on vähän vielä kuuma. Ja, joo, tässä Milano ja Ljubljana siirtymävaiheella kuunneltiin vielä Tomppaa. Tomppa oli siis tämä meidän TomTom-navigaattori. Navigaattori kyllä osasi oikein hyvin perille. Valitettavasti meillä oli vahingossa tullut väärä osoite ja päädyttiinkin semmoiselle huoltoasemalle sen sijaan, että oltaisiin löydetty sinne paikkaan, minne Nyssen piti alun perin mennä. No eipä mitään, tässä niin kuin normaali säätämistä reissussa, eli sitten etsittiin sopivat yhteyshenkilöt, parempi osoite ja bussikin pääsi onnellisesti talliin. Mitä siinä muuta oli, niin sitten oikeastaan vietettiin hetki aika tutustuen Ljubljanan kirjastoon, siellä näihin eri osastoihin ja myös tähän Ljubljanan mobiilikirjastoon, eli käytännössä kirjastoautoon, mikä pyörii sitten ympäri Ljubljanaa ympäristöä.